Okei, lähdetään tekemään tätä arvontaa tuohon Fortnite-videoon johtuen, ja mä meinaan tehdä tähän sen pienen, koodin, mikä arpoo meille voittajan ja eiköhän siitä nyt sellainen saada. Tehdään hyvin yksinkertainen koodi, joka vaan sitten kertoo mulle, anna pienin numero, eli siis me pelataan vain numeroilla nyt tällä kertaa, me ei tehdä yhtään sen kummallisempaa, eli kommentit ovat kaikki järjestyksessä, niin me lähdetään siitä sitten, me pannaan, pienin, on niin paljon kuin int, parse tuolta löytyy noin, sitten console brightline on suurin numero. Oh, vittu, kun painaa kaiken näköisiä nappuloita yhtä aikaa, niin tästä ei vedä tulla mitään. Int suurin on int piste parse. Toi näyttää hyvältä. Sitten random rnd on new random, kyllä. Ja sitten int arvottu. Oho, numero on rnd piste next suluissa pienin suurin plus yksi. Näin, ja sitten console.brightline. Anteeksi, tuonne pitää laittaa tuo, ja sitten näin arvottu numero on sitten hakaset arvottu numero, ja noin, ja sitten vielä noin. Päästään testaamaan, toimiiko meidän koodi, eli anna pieni numero, niin laitetaan nyt, koska siellä on 102 kommenttia, niin ei generoida sillä, vaan kokeillaan vaan lähinnä sitä, että toimiiko tämä pienimmäksi tonni ja suurimmaksi vaikka 3 tonnia, niin 2536, okei. Eli täällä on nyt niin kuin 102 kommenttia. Ja täällä on nyt tehty sillä tavalla, että täällä on nyt osa porukasta kommentoinut tähän mun kiinnittämään viestiin. Mä en pysty tästä lähtien laskemaan, koska täällä on niin kuin, osa kommenteista on jostain kumman syystä kahteen, jopa jos ei jo kolmeenkin kertaan, niin mä en pysty sitä lähteä täältä niin kuin laskemaan. Siinä on niin kuin jakia näkyy tossa, ja sit siellä on taas jaki hetken päästä ja näin, niin nämä samat kommentit löytyy, mutta ne on täällä ihan alhaalla, että kyllä täältä löytyy tämä sama litania, mutta täällä ne on niin kuin järjestyksessä, että kaikkien kommentit löytyy. Mut joo, eli tästä löytyy kaikkien, ja nyt sitten annetaan sille meidän tekemälle systeemille mahdollisuus, eli mikä se nyt oli se kommenttien määrä, eli 102, eli annetaan pienin arvo, eli 1 ja 102. Arvottu numero on 3. Eli lähdetään liikenteeseen tuosta. 1, 2, 3. Hyvä video. Pelinimi Tiittinen 002. Onneksi olkoon. Voitet 5000 Fortnite V-Bucksi. Mä otan suun yhteyttä. Jotain kautta. Mut joo, tässä oli arvonta. Meikäläinen kiittää ja onneksi olkoon paljon Tiittiselle. Ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Hei hei.